Tänään aiheena on Jeesus keskipisteessä ja kolossalaiskirjeen pohjalta muutama ajatus. Ja hieno nähdä teitä näin paljon täällä Mukkulan kirkossa. Se on aina papille ilo ja hieno nähdä, että eri-ikäisiä, erilaisia ihmisiä, monta tuttua kasvua. Hienoa, että kohtaispaikka on täällä ja toimii. Tässä mun raamatutunnissa niin mä ajattelin jotain ikään kuin ajankuvasta tai siitä kolossalaiskirjeen taustasta kertoa. Jokaisella ajallahan on kuvansa. Me saatiin tuossa kuva Jesus Revolutionista, johon Leinosen Seppo viittasi ollessaan nuorena Amerikassa. Se oli ajankuva 50 vuotta sitten eräästä Jeesus-herätyksestä ja sen aikaisesta yhteiskunnasta. Itsekin odotan tänne elokuvan näkemistä. Mutta samalla lailla kolossalaiskirjeen taustalla on tietynlainen ajankuva ja pyrin siitä jotain tässä omassa raamattotunnissa myöskin kertomaan. Kun mä mietin tätä teemaa tuossa viikolla ja vähän aikaisemminkin Jeesus keskipisteessä, niin mietin pitkään, että mistä mä lähtisin liikkeelle. Tuli mieleen tässä syksyllä iltojen pimetessä ja päivien viiletessä, niin takka. Se on meillä kotona sellainen paikka, johon syksyllä oma ajatus jotenkin menee. On hienoa nimittäin, että iltojen viiletessä ja päivien pimetessä, niin on takka ja sinne voi laittaa loimottavan tulen. Ja se on meilläkin, vaikka on lattialämmitys, niin se takka tuo lämpöä ja se tuo valoa ja se luo tietyllä lailla henkeä. Kenellä teillä on mökissä tai kotona takka? Mehän asutaan erilaisissa paikoissa. Mutta aika monella, kuka on saanut tänä vuonna nauttia takan lämmöstä? Asiantuntijat sanoo aina, että kun teet talon, niin teet takka keskelle. Tee se olohuoneeseen ja keskelle. Ja sitä tarvitaan silloin, jos on energiahäiriöitä, jos pakkanen paukkuu nurkissa tai syysmyrsky tärisyttää, viilentää taloa. No tästä me saadaan analogia tietenkin Jeesukseen. Jos me toivotaan, että Jeesus voi valaista ja lämmittää meidän elämäämme, niin tuskin laitetaan häntä terassille tai kellariin tai ullakolle tai pihalle. Miksei me tuotaisi Jeesusta elämän keskiöön, koska hän on enemmän kuin takka, jonka ääressä saa levätä ja koota ajatuksia ja lämpöä elämäänsä. Ja tästä oikeastaan Paavali läpi koko kolossalaiskirjeen eri tavoin muistuttaa. Hänhän aloittaa tosissaan sen kirjeensä sanomalla: Paavali, Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli ja veli Timoteus tervehtivät Kolossan pyhiä, Kristukseen uskovia veljiä. Jumalan meidän isämme armo ja rauha teille. Jälleen kerran syvyyttä näille Paavalin sanoille tuo tieto siitä, että hän kirjoitti tämän kirjeensä kolossalaisille ei mukavassa allasbaarissa, kahvin ja viinirypäleiden välissä, vaan ollessaan vangittuna Roomassa. Kirjeensä lopussa, luvussa 4 jakeessa 12, hän pyytää, muistakaa minun kahleitani. Jos me katsotaan tätä kirjettä siinä valossa, että on kirjoitettu vankilassa, niin se on jälleen kerran uskomatonta se sävy, mikä siitä kirjeestä heijastuu. No, kirjeestä käy ilmi, että lääkäri Luukkaan evankeliumin kirjoittaja, apostolien tekojen kirjoittaja, oli tänä aikana Paavalin luona. Ja saattoi toimia kirjurina tämänkin kirjeen laatimisessa, kun oli taitava kirjoittaja. Kolossasta sen verran, että se on nykyisen Turkin läntisessä osassa, ei ihan rannikolla, pikkasen sisämaahan. Ja siellä on Fryygian maakunta ja Paavali oli lähetysmatkoillaan kulkenut Turkin halki ja Fryygian läpi, mutta ei ollut perustanut tätä Kolossan seurakuntaa. Kolossa oli pieni paikka, pieni inhimillisesti ehkä merkityksetön kaupunki. Sillä oli rikkaat naapurit, Laodikea ja Hieropolis siinä kyljessä. Voisiko Kolossaa verrata ehkä Orimattilaan tai Mäntsälään? Anteeksi, jos joku on niistä kotoisin. Mutta sitä leimasi
joidenkin tutkijoiden mukaan niin kuin pikkupaikkoja joskus leimaa nurkkapatriottisuus, pikkumaisuus ja laajempien näkemysten puute. Lisäksi kaupungissa oli pakanallisuutta ja erilaisia jumalia ja kristityt oli pieni vähemmistö, mutta kuitenkin Jumala oli katsonut sen arvolliseksi evankeliumin saapumiselle. Ja tämä seurakunta oli syntynyt Epafras-nimisen evankelistan työn tuloksena. Filemon-niminen mies oli Kolossan johtavia kristittyjä ja hänen kotinsa oli seurakunnan kokouspaikka. Paavalin kirjeissä hän usein nähdään, että seurakunnat kokoontuu tuohon aikaan kodeissa. Se oli ajan kuva. No, tämä Filemonin kirje löytyy Raamatusta, Uudesta testamentista. Ehkä joku on sitä lukenutkin, se on aika lyhyt. Ja tuon kirjeen jakeessa, siis yksi luku, jakeessa 23, Paavali puhuu Epafraasta myös vankitoverinaan, mikä osoittaa, että myös Epafras oli silloin Paavalin kanssa Roomassa vankina. Jos me katsotaan Uutta testamenttia, niin evankelistoista ainakin Luukas, Paavali ja Epafras ja monet muut heidän kanssaan ovat kaikki vankilassa. Voisi sanoa, että vankilakundeja eräässä mielessä, vaikkakaan ei sanan kaikessa merkityksessä. Mutta se osoittaa sen, että evankeliumin eteenpäin vieminen oli tuohon aikaan erittäin vaarallista puuhaa. No, mitä Epafras teki? Kirjeen lopusta käy ilmi, että hän huolehti seurakunnastaan rukoilemalla paljon sen puolesta. Hän rukoili paljon sen puolesta. Ja tuo oli varmaan se syy, miksi seurakunta sai syntyä ja kasvaa ja vahvistua. Me usein täällä seurakunnassa opetetaan, että Raamattu on Jumalan sanaa, mitä se on meille ihmisille pelastukseksi, mutta usein myöskin sitten on inhimillisiä syitä, miksi joku kirje on kirjoitettu. Ja miksi Paavali kirjoitti kolossalaisille aikanaan tämän kirjeen? Ainakin osasyynä näyttää olevan se, että Paavali oli saanut tietoansa harhaopettajia, joita liikkui seurakunnassa ja joiden eksytykset hän tahtoi poikaista. Jos me katsotaan kirjettä, sen päätarkoitus oli kuitenkin Paavalin halu rohkaista kristittyjä heidän uskossaan, rakkaudessaan ja toivossaan. Usko, toivo, rakkaus nousee sieltä eka jakeista. Ja siitä Paavali kirjoittaa, olemmehan saaneet kuulla teidän uskostanne Kristukseen Jeesukseen ja siitä rakkaudesta, jota osoitatte kaikkia pyhiä kohtaan, sen lupauksen kannustamina, joka odottaa teitä taivaassa. Tästä toivosta te kuulitte jo silloin, kun teille julistettiin totuuden sana, kun evankeliumi tuli teidän luoksenne. Eli kristittyjen elämässä vaikuttaa se uskoa synnyttävä perussuhde Kristukseen Jeesukseen. Siinä vaikuttaa rakkaus ja siinä on lupaus toivon toteutumisesta taivaassa. Ja nämä on valtavia kiitoksen aiheita, millä Paavali kiittää Jumalaa ja kiittää kolossalaisia. Ja moni asia on seurakunnassa hyvin, eikö vain? Mutta sitten on jotakin, mihin Paavali haluaa myöskin puuttua. Ja lyhyesti siitä taustasta, mikä tässä kolossalaiskirjeen taustalla on. Kysymyksessä on tällainen aatevirtaus nimeltä gnostilaisuus. Se tulee kreikan sanasta gnosis, tieto. Ja gnostilaisuus eri muodoissaan oli antiikin Kreikassa hyvin tyypillinen tämmöinen uskonnollinen virtaus. Ja seurakunnan sisään oli sitten tunkeutunut tällaista gnostilaista filosofiaa. Sen perusasetelma oli se, että aine ja henki on tässä todellisuudessa vastakkain. Ruumis oli tuossa Turkin kolkassa, siinä vallitsevassa gnostilaisuudessa, paha sielun vankila,
jota tuli pitää toisarvoisena. Jos ajatellaan gnostilaisuutta, niin se on vaikuttanut kristinuskoon. Kristinuskon niin kuin ruumis- tai kehosuhteeseen oikeastaan kahdella tavalla. Joko niin, että ruumista halutaan kurittaa ja ahdistaa ja pitää askeesissa ja kurissa, tai sitten niin, että ruumiista ja kehosta ei tarvitse välittää, koska vain sielun pelastus merkitsee. Kaksi vastakkaista suhdetta, ja molemmat menee kristillisen luomiskuskon valossa harhaan. Ja tuolla Kolossassa niin oli tämä tiukkapipoinen gnostilaisuuden tulkinta suhteessa kehollisuuteen vallassa, ja se väritti joidenkin raamatun tutkijoiden mukaan tätä uskoa siten, että nämä korosti tiukkaa juutalaisten sapattikäskyjen noudattamista ja pidättäytymistä epäpuhtaista ruuista. Pidetään ne raamatun käskyt niin kuin viimeisen päälle ja myöskin vanhan testamentin käskyt. Ja ajateltiin, että tällainen tiukka asketismi ja hengellisyys, niin se vie ihmistä kohti täydellisyyttä. Paavali puhuu myöhemmin hengellisestä ympärileikkauksesta. Luvussa 2, en mene siihen syvemmin, mutta se viittaa siihen, että fyysistä ympärileikkausta pidettiin välttämättömänä pelastukseen. Et usko Jeesukseen ei enää siis riittänyt, vaan piti ottaa sieltä vanhasta testamentista laki mukaan. No, tähän ruumiin ja hengen väliseen kaksinaisuuteen, eli dualismiin, liittyy myös enkeliolennot, jotka välitti tätä gnoosista Jumalan ja maailman välillä. Ja siitä seurasi välttämättä asettuminen enkelivoimiin alle ja niiden palvonta. No, tällaisia mysteeriuskontoja, enkeliuskoja ja muita esoteerisia uskontoja, kulttimenoja oli pilvin pimein tuon ajan antiikissa. Ja kolossalaisten perusharha oli oikeastaan yritys edetä apostolista kristinuskoa pitemmälle, tulla paremmaksi ja pyhemmäksi kuin mitä Kristus ja hänestä kertova sana opettaa. He kuvittelivat, että ihminen voi kehittyä ja jalostua hengellisesti ja moraalisesti yhä pyhemmäksi. Mentiin siis yli sen, mitä Raamatun sana opetti. Kristusta ei avoimesti hylätty, mutta ajateltiin, että hän on yksi henkiolento välittävä enkeli tai sen kaltainen. Tämähän on hirveän tuttua monissa nykyajan uushenkisissä enkeliopeissa, mitä on netissä tullut vastaan joidenkin parantajien kanssa itsekin jutellut. No, Paavali korostaa tässä kirjeessään evankeliumin kaiken kattavuutta ja avoimuutta. Hän painottaa, että todellinen ja viisaus ja ymmärrys on vapaasti kaikkien saavutettavissa Kristuksen kautta, joka on kaiken viisauden ja tiedon lähde. Ja Paavali osoittaa Kristukseen ja palauttaa realismin. Eli hän tuo niin kuin kristittyjä takaisin tähän todellisuuteen, jossa meillä on Jumalan luoma keho, se on Jumalan lahjaa, vaikka se on vajavainen ja synnin vaikutuksen alainen, mutta se on kuitenkin Jumalan lahja. Ja siinä voimme turvallisesti olla, koska se on myöskin Jeesuksen lunastama ja sovittama keho. Koko ihminen on Jumalan luoma ja Jumalan sovittava. Ja tässä luvussa 1 Paavali viittaa oikeastaan kahteen niin kuin Jeesukseen liittyvään asiaan. Toinen on Jeesuksen kärsimys ja hänen se, että Jeesus kulki läpi erilaisten ahdistusten ja kärsimysten ja näin toi ihmisen ahdistukseen Jumalan läsnäolon ja Jumalan armon. Eli siis Jumalan oma poika on kokenut ahdistuksen ja kärsimyksen ja voi pyhittää myös häneen turvaavan ahdistuksen ja kärsimyksen, jota ihminen kokee ruumiissaan tai sydämessään tai sielussaan. Ja sitten toisaalta siellä luvun 1 keskellä Paavali osoittaa, että Jumalan poika oli isän rinnalla mukana luomisessa. Eli Jumalan poika Kristus, joka oli ylhäisin, oli myöskin alhaisin.
Ja tällä tavoin Paavali osoittaa, että Kristus täyttää todellisuuden läsnäolollaan. Ja tämä ei ole esoteerista tietoa, vaan tämä on niin kuin avoinna kaikille, myös ahdistuneille ja kärsiville ja kaikille ihmisille. Siihen ei tarvita lihan kurittamista tai riittäjä tai erityistä paremmaksi tulemista, vaan tarttumista Kristuksen käteen. Ja tässä jakeessa 24 eteenpäin tulee tämä Kristuksen ihmisyys ja Paavalin ja kristityn liittyminen siihen. Nyt iloitsen saaressani kärsiä teidän hyväksenne. Sen, mitä Kristuksen ahdistuksista vielä puuttuu, minä täytän omassa ruumiissani hänen ruumiinsa hyväksi, joka on seurakunta. Minusta on tullut sen palvelija, kun Jumala suunnitelmansa mukaisesti uskoi minun tehtäväkseni ilmoittaa teille täydellisesti sanansa, salaisuutensa, joka on ollut kätkössä aikojen alusta, sukupolvesta toiseen, mutta jonka Jumala on nyt paljastanut pyhilleen. Hän on tahtonut antaa heille tiedoksi, miten häikäisevän kirkas on tämä kaikille kansoille ilmaistava salaisuus, Kristus teidän keskellänne kirkkauden toivo. Mehän saatiin laulaa hieno laulu tästä. Kiitos bändille. Siinä on tämä Kristus kirkkauden toivo. Sieltä se tulee suoraan Raamatusta. Ja tämä salaisuus, joka on ollut kätkössä aikojen alusta, niin tangeeraa nyt sen gnostilaisuuden kanssa, koska ne ajatteli siellä, että ihmisen tehtävä on löytää se gnoosis, se salattu tieto, joka vie pelastukseen. Ja niin tässä Paavali liittää evankeliumin taitavasti tähän ja osoittaa, että Kristus on se todella Jumalan salaisuus. Ja elämään kuuluu hänenkin elämäänsä ahdistus ja kärsimykset, niin ne kuuluu Jeesuksellekin. Mutta se ei ole merkki siitä, että me oltaisiin pelastavan tiedon ulkopuolella, vaan Kristus on pyhittänyt myös ihmisen kärsimyksen oman läsnäolonsa kautta, kun häneen turvataan. Ja mä uskon, että tässä on niin kuin valtava lohtu tuolle porukalle ollut aikanaan, jos ajatellaan missä taustassa he on siellä eläneet. Ja Paavalin päävastaus näihin gnostilaisiin harhaopetuksiin on Kristuksen persoona ja hänen työnsä. Kolossalaiskirje tuo eteemme valtavan Kristuksen. Ykkösluku kertoo Kristuksesta Jumalan toisena persoonana, poikana. Ja sekä maailman luominen että ihmisen pelastuksen takana on Jeesus. Hän on ollut isän rinnalla jo luomisen hetkellä ja hän on tullut lihaksi ja sovittanut meidät. Siksi Kristus on persoonansa puolesta ainutkertainen ja ylittämätön. Hänessä asuu koko Jumalan täyteys ruumiillisesti. Hän on Jumalan rakas poika ja näkymättömän Jumalan kuva. Hän on kaikkien enkelien yläpuolella. Tämä näkymättömän Jumalan kuva viittaa tietysti sinne Raamatun ensimmäiseen lukuun luomiskertomukseen, jossa ihminen luotiin Jumalan kuvaksi. Sitten tuli synti ja särki tuon kuvan ja tulivat ongelmat ja kauhea kärsimys ja ero Jumalasta. Mutta poika on näkymättömän Jumalan kuva. Ja kun ihminen katsoo poikaan Jeesukseen, hän näkee Jumalan kuvan taas eheytettynä ja uudelleen toiminnassa ja voimassa. Ja tämä Jumalan kuva on kaikkien enkelien yläpuolella. Tämä liittyy siihen gnostilaisuuteen, josta tämä enkelioppi oli tosi tärkeä. Ja tällä Paavali kertoo, että enkelit on ihan, tämä enkeliusko on itse asiassa aika pilipali juttu niin kuin Jeesususkon rinnalla, että se enkeliusko ei pysty vastaamaan siihen, että miksi me itse tehdään syntiä, miksi me sairastutaan ja miksi me kuollaan ja miksi meistä ei niin kuin tuu enkeleitä. Mutta Jeesus pystyy vastaamaan siihenkin. Ja tuo Kolossalaiskirjeen luku 1, 15-20 kertoo Kristuksen ylivertaisuudesta, joka näkyy hänen teossaan aina luomisesta alkaen.
Ja ihmisen ei itse tarvitse taistella pimeyden valtoja vastaan, tulee ne sitten ulkoa, tai pimeyden valtoja vastaan, tulee ne sitten sisältä, koska Kristus on ne kukistanut ja saadaan häneen turvata. No sitten tullaan myöskin tietysti, että miten tämä liittyy seurakuntaan, niin tuossahan käy tämä Paavalin opetus seurakunnasta Kristuksen ruumiina ja ruumiin jäseninä. Ja tässä on vahvasti se ajatus, että kun me on turvattu, turvataan Jeesukseen, kun me on kastettu hänen omikseen, niin me ollaan kuoltu yhdessä hänen kanssaan ja saadaan myös nousta ylös hänen kanssaan. Ja tähän perustuu kristillinen kaste. Eli se on liittymistä Kristukseen, Kristuksen sovitustyöhön ja ylösnousemukseen. Ja silloin siinä jo Jumala on vapauttanut meidät synnin, kuoleman ja pahan vallasta. Ja siksi Jumalan omina me emme enää ole orjia, synnin tai minkään pahan tai pelkojen orjia tai edes sairauden orjia tässä maailman keskellä, vaan me saadaan kuulua Kristukselle, voittajalle, me saadaan olla vapaat uskon silmiin. Paavali nimittää Kolossan seurakunnan jäseniä pyhiksi. Ja hän ei tee sitä siksi, että kolossalaiset olisivat pyhittyneitä, vaikka ne aika kireesti koitti sitä kyllä yrittääkin. Mutta hän kutsuu heitä pyhiksi sen takia, että Kristuksen omina nämä ihmiset on pyhiä, niin kuin tässä kuultiin jo Sarjanen ja Sepon kertovan. Ja tästä yhteydestä Kristukseen seuraa niin kuin se, että seurakunnan rakkaus ei pidä olla vain paikallista sitä kolossalaista nurkkapatriottisuutta, vaan se niin kuin, sen tulee avartua ulospäin koko maailmaan. Jopa siellä takapajuisessa omalaatuisessa Kolossassa niin saa auttaa ja rakastaa muita kuin samanmielisiä. No, kristitty joutuu kuitenkin elämään tätä elämää, ja siihen kuuluu kiusaukset ja taistelut. Mutta syntisenäkin saa elää suhteessa Jeesukseen, joka on pyhä ja armollinen. Kristuksen vanhurskaus on kristityn vanhurskautta ja Kristuksen elämä on kristityn elämää. Ja uskon kautta Jeesus ikään kuin hengittää sitä omaa elämäänsä meihin. Ja siksi suhde veljiin ja sisariin, toisiin ihmisiin, voi saada voimansa tästä Jumalan Jeesuksen anteeksi antavasta rakkaudesta. Tähän kirkon opettajat on aina palannut, Augustinus 300-luvun, 400-luvun alussa ja Martin Luther ja kaikki, tuon mukaan mekin myös täällä kohtaamispaikassa, tähän saadaan aina palata. Sitten mä haluan pysähtyä lyhyesti tuohon alkutervehdykseen: Jumalan meidän isämme armo ja rauha teille. Siellä on vähän taustaa. Rauha kreikaksi eirene ja hebreaksi shalom kuvaa tervettä elämäntilaa, joka johtuu siitä, että ihminen saa kokea Jumalan armoa elämässään. Armo ja rauha virtaavat meihin Jumalasta ja saadaan Jumalan lahjana ilman mitään ansioita hänen puoleltaan. Saadaan olla korkeamman tai korkeimman ja ylhäisimmän suojassa ja suosiossa. Ja Jumala on Kristuksen tähden meidän rakas isä ja suhde häneen perustuu vapaaseen armoon. Siitä seuraa sisäinen lepo, synnin tuoman sisäisen ristiriidan vastakohtana silloinkin, kun eletään maailmassa, Kolossassa tai Lahdessa tai missä tahansa. Ja juuri tällä hetkellä, niin kuin tuossa alussa jo muistettiin, niin tätä tarvitaan. Kansat, yhteisöt ja yksilöt kaipaa rauhaa. Sitä kaivataan Ukrainassa.
sitä kaivataan Israelissa ja Gaasassa, sitä kaivataan eri puolilla. Nyt reilu viikko sitten tosiaan Hamas, niin kuin ollaan saatu seurata uutisista, niin iski Israelin siviilikohteisiin karmealla tavalla. Siitä on alkanut taas maailmassa tai Lähi-idässä koston kierre ja siihen liittyvä kuohunta leviää nyt eri puolille maailmaa ja näyttää, että myös täällä Suomessa ihmiset ottavat puolia, kuka kärsivän palestiinalaisen, kuka teurastetun israelilaisen puolta. Ja tuntuu, että tähän asiaan kannan ottaminen on aina väärin jostain näkökulmasta. Jos katsoo Ukrainaa tai Gaasaa, niin saatana näyttää voivan erittäin hyvin. Riidan kylväjä ja erilleen heittäjä on voimissaan tässä maailmassa. Jos vilkaisee Twitteriin tai minne tahansa sosiaaliseen mediaan, on helppo nähdä, että totuutta vääristellään. Oman puolen väkivalta selitetään pois, uhriudutaan ja nähdään paha vihollinen vain toisella puolen. Kaikkea tätä raskasta ja vaikeaa synti- ja sielunvihollinen saa aikaan ensin meidän ihmisten sydämissä ja lopulta meidän ihmisten väleissä ja kansojen välillä. Jos me ajatellaan Lähi-itää, niin varmasti ei ole helppoja ratkaisuja. Viha ja katkeruus on kauhistuttavia voimia, varsinkin näinä päivinä. Kun ajattelin tätä, pieni toivon pilkahdus nousi mieleeni eräästä takavuosien kirjasta, Hamasin poika. Kuka teistä on lukenut tämän kirjan? Se on puhutteleva kirja. Se kertoo Hamasin erään perustajan pojasta, Mosab Hassan Yousefista, joka syntyi länsirannan palestiinalaiseksi. Kasvoi äidinmaidosta alkaen vihaamaan Israelia ja israelaisia. Jäi sitten nuorena teini-ikäisenä Israelin turvallisuuspalvelun sieppaamaksi ja hänestä tuli lopulta tuon turvallisuuspalvelun työntekijä. Lopulta eri vaiheiden jälkeen hän kääntyi Jeesuksen seuraajaksi, eli kristityksi. Käydessään joitakin vuosia sitten, 2011 itse asiassa Suomessa, hän kertoi, Jumala, jota nuorena palvoin, ei pitänyt juutalaisista. 18-vuotiaana motiivina työskennellä Israelin hallitukselle oli kosto. Päämääräni oli soluttautua Israelin tiedustelupalveluun ja käyttää tilaisuutta hyväkseni ja työskennellä Hamasin hyväksi, eli niin sanottu kaksoisagentti. Ensimmäisen 3 vuoden ajan, kun tein työtä vihollisteni kanssa, ystävystyin heidän kanssaan. Opin vihollisiltani monia asioita kansastani. Sokeeraavin asia oli se, että Israel ei ole se suuri vihollinen, jota olin etsinyt. Ja yksinkertaisesti, kun Kristus sanoo, rakasta vihollistasi, hän tarkoitti, että rakastaisimme kaikkia. Tämä nuori mies kulki uskomattoman matkan syvästä ja tummasta vihasta. Ensin toisen hyväksymiseen ja sitten hänen rakastamiseensa, koska evankeliumi sai puhua hänen sydämelleen. Kun aluksi motiivinani oli kosto ja koston saaminen, myöhemmin päädyin ehdottomaan rakkauteen kaikkia ihmisiä kohtaan. Myöhemmin opittuaan tuntemaan Jeesuksen, hän sanoo, kiinnitän itseni Jeesukseen Kristukseen pelastajanani. Ja meidän yhteytemme löytyy vain Jeesuksen Kristuksen kautta. Hyvät ystävät, tämä voiman, sovinnon ja rakkauden hän löysi Kristuksessa. Näkee, että todellinen yhteys ihmisten välillä voi syntyä Kristuksen kautta ja tuota miestä on pakko uskoa. Kun me katsomme uutisia, tänäkin iltana todennäköisesti näytetään synkkää kuvaa Lähi-idästä, jossa viattomat ovat kuolleet. Siitä seuraa surua, siitä seuraa vihaa. Hamasin pojan
kaltainen kirja muistuttaa, että on toivoa. Ja toivo voi Jeesuksen kautta tulla todeksi myös siellä, missä viha on syvää ja vahvaa. Mennään seuraavaan. Kiitoksen aiheita. Kolossalaiskirjeessä, niin kuin monissa muissakin Paavalin kirjeissä, kiitos ja kiitollisuus on hyvin keskeinen asia. Me kiitämme Jumalaa, kun rukoilemme teidän puolestanne. Paavali ei katso seurakuntaa ankein ja murehtivin, vaan kiitollisin, kiittävin mielin ja sydämin. Hän kiittää siitä, että Jumala on ollut hyvä tälle seurakunnalle ja sen ihmisille. Nykyään puhutaan kiitollisuuden harjoittamisesta naisten lehdissä. Niitähän luen nyt yhtenään. Mutta nähdään Paavalista, että hän harjoittaa kiitollisuutta ajatuksin ja rukouksin, sanoin ja teoin. Nimittäin puhutaan, että sanatkin on tekoja. Ja Paavalihan tuossakin kirjeessä niin kiittää Kolossan veljiä ja sisaria monista asioista. Eli hän tietoisesti jopa vankilassa muistuttaa siitä, että mitä hienoja asioita Jumala on saanut aikaa, kuinka hyvä Jumala on. Toinen asia, millä tavalla Paavali pysyy lähellä Jeesusta ja armoa, että hän rukoilee sekä yksin että yhdessä, jopa vankilassa epäilemättä sekä Luukkaan että Epafran kanssa. He saivat siellä rukoilla. Ja tässä on taas tämä sama jae, joka tuossa taisi tulla alkuun, jossa on usko, toivo ja rakkaus. Ja kiitoksen syy on se, että kuitenkin kolossalaiset, vaikkakin omalla vajavaisella ja gnostilaisuuden tartuttamalla tavallaan, ovat kuulleet Jeesuksesta, niin saavat turvata Jeesukseen. Ja Paavali haluaa syventää heidän käsitystään siitä, että Jeesus on kaiken elämän lähde, johon usko liittyy. Pelastetut ihmiset. Kristus on se elämän piiri, jossa hänen turvaava saa elää ja liikkua. On hänen ruumiinsa sitten tuon tai tämän ongelman vioittama tai osaa hän rakastaa itseään tai ei. Myös ihmisen ruumiin on Jeesus lunastanut ja luonut. Ja tämä uskon kautta vastaanottu Jumalan rakkaus ilmenee aitona rakkautena veljiin. Tämä on toinen asia, mitä Paavali haluaa korostaa. Eikä vain niihin valittuihin esoteerisen mysteeritien kulkijoihin, vaan kaikkiin. Kaikille on ilmoitettu se kirkkauden toivo, niin kuin tuolta saatiin katsoa. Tästä toivosta Paavalille kristityn toivo on varma. Siksi, koska meillä on toivo, joka suuntautuu iankaikkiseen päämäärään, me voidaan kasvaa uskossa ja rakkaudessa. Sanotaan, että sanalla toivo on sekä objektiivinen että subjektiivinen merkitys. Objektiivinen tarkoittaa sitä kohdetta, jonka toteutumista odotetaan. Jälkimmäinen tämä subjektiivinen toivo on taas sydämen sisäistä vastausta lupaukseen tulevasta. Mutta se, että Jeesus on noussut kuolleista ja hän odottaa omiaan taivaassa, on objektiivista toivoa, jonka Jumalan sana seurakunnalle ja omilleen antaa. Ja subjektiivinen on se, että me uskalletaan heittäytyä tänne meille ojennetun varman asian varaan. Siksi tämä kristillinen toivo ei perustu meidän mielialan vaihteluihin tai epäilyksen tai väsymyksen hetkiin, muuttuviin olosuhteisiin, vaan Jumalan muuttumattomaan olemukseen, jonka hän on kertonut meille Kristuksen ristissä ja ylösnousemuksessa. Joo, no Paavali tässä kaiken kaikkiaan tähdentää evankeliumin merkitystä ja siitä, että evankeliumin sanassa Jeesus Kristus, joka on näkymättömän Jumalan kuva ylempänä kaikkia enkeleitä,
joka on ollut luomisen hetkellä mukana, joka hallitsee kaikkia, on kuitenkin ahdistuksessa ja kärsimyksessä myös alhaalla mukana. Ja hän on ylösnoussut ja hän on voittaja. Ja me saamme omana pienenä itsenämme turvautua häneen. Ja silloin Jeesus siirtää oikeastaan sovituksen ja ylösnousemuksen voiman, työn siunauksen ihmisen sydämeen asti. Kun turvaamme Jeesukseen, saadaan kaikki synnit anteeksi ja täydellisen lahjavanhurskauden Jumalan edessä. Ja silloin saadaan myös siirtyä kuolemasta elämään, iankaikkiseen elämään, jonka yli kuolemalla ei ole mitään valtaa. Ja kuinka tärkeää ja lohdullista tämä onkaan silloin, varsinkin kun viimeinen raja lähestyy ja omat voimat on kaikki käytetty. Teidän on vain pysyttävä lujina uskon perustalla, horjahtamatta pois siitä toivosta, jonka teidän kuulemanne evankeliumi antaa. Tämä on se takka, joka palaa keskellä seurakuntaa ja luo elämää.